No niin, Riksuun saavuttiin ja tässä olisi nyt seuraavana vuorossa käynti tuolla Riihimäen viestimuseossa päin, eli joku 3-4 kilometriä käveltävä sinne päin, ja Riksun asema jäi sinne taakse ja keskustakin vähän jäi tonne taka-alalle päin, niin täytyy nyt suunnistella viestimuseoa päin, niin tämän jälkeen sitten vielä käydään tuolla Hyvinkään rautatiemuseossa tämän jälkeen. Ja sitten se on jo siinä iltapäivällä paluu sinne Mikkeliin meikäläiselle. Niin, että eihän siinä mitään, niin terveisiä Krikelle muuten, kun näette videon. Niin, että minä olen nyt täällä Riksussa päin käppäilemässä nytten viestimuseoon. Ja että sillä lailla. Siinä näkyy tuo VR, tuo joku, mikä tuo nyt on, niin auraa lunta diskolta pois. Joo, että semmoista. Ja tässä ei tämän kummempia, että jatkamme kävelyä kohti sinne viestimuseon ja viestimuseota kohti jatkamme käppäilyä, niin jatkamme harjoituksia taas.